Morjes ja terveisiä taas täältä Pukalan retkeilyalueelta. Mehän oltiin viimeksi täällä käymässä päiväreissulla ja nyt tällä kertaa jäädään yöksi. Täällä on tullut talvi käymään ainakin väliaikaisesti ja se loputtomalta tuntunut vesisade on vaihtunut tämmöiseen pieneen lumipyryyn. Se on erittäin tervetullutta kyllä se. Pakkasta on vain pari astetta, että ei ole mikään kuolonpakkanen todellakaan ja ulkona on oikein mukava olla ja tästä on hyvä lähteä tonne viettämään iltaa ja yötä ja se reissun kohokohtaan on sitten aamulla, kun herää uuteen päivään täällä lumisen luonnon keskellä. Suoraan edessä tuolla pimeydessä on Vähämusturin järvi ja me mennään saman nimiselle tulipaikalle, joka on vähän matkan päässä tästä tämän järven rannalla. Tämä polku on paikkapaikoin tosi märkä, kun tämä on soistunutta rantaa ja syksyn sateiden jäljiltä on vedet muutenkin korkealla. Ja toi lumi kivasti peittää noita märkiä kohtia, kun ei ole maa päässyt yhtään jäätymään ennen tuota lumen tuloa. Niin täytyy tässä aika tarkkaan katsella, mihin astuu. No iso osa noista märistä kohdista on näkyy tollain selkeästi, mutta ei kaikki. Sysimusta järvi siinä edessä. Se tekee aika karun tunnelman, kun satelee lunta ja maakin on valkoisena, mutta sit on tuommoista ihan mustan näköistä vettä tuossa edessäni. Häijyä. Noin, se oli vaan lyhyt patikka ja tultiin tähän Vähämusturin tulipaikalle. Siinä on liiteri. Sitten täällä pidemmällä on itse tulipaikka. Tästä on hieno näkymä tuonne järvelle sitten, kun saadaan päivänvaloa, niin nähdään. Täällä on kaikki sievän pienen lumikerroksen peittämänä. Multa on joskus kysytty, että miten mä saan useammankin päivän varusteet mahtumaan tähän Savotan satulareppuun, mutta siis tää repun muoto ehkä vähän hämää, että kyllä tää on kuitenkin 50-litrainen reppu, että kyllä sinne mahtuu tavaraa ja sitten tähän läpän alle on helppo niin kuin ylipakata vielä, että nytkin mulla on tuossa välikerrospaita tuommoisessa pussissa. Sitten mulla on kahvipannu ja kattila niin kuin sisäkkäin tässä läpän alla, että ne ei ole siellä repun niin kuin varsinaisessa säiliössä, että kyllä tähän saa kampetta mukaan jonkun verrankin ja mitään sen kummempia kikkakolmosia mulla ei ole käytössä, että noi untuvat on tietysti sitten kompressoitu semmoisella Ortliebin kompressiopusseilla pieneksi, että jos ei sitä kompressointia tekisi, niin eihän tämmöiseen reppuun sitten mahtuisi juuri mitään, että hyvällä säkällä ehkä just ne yöpymiskamot pelkästään. Tässä tulipaikan ympärillä on nyt useampikin hyvä paikka riipparille, että tässä on tommosia vahvoja mäntyjä aika väljästi ja mä koitin tuossa vähän niin kuin katsoa, että mistä tuuli tulee, että ei tulisi sitten suoraan tarpin alle se tuuli, mutta tässäkin nyt pyörii aika lailla se tuuli, että täytyy vaan koittaa sitten arvioida, että mikä olisi semmoinen paras suunta sille riipparille sitten. Mä katson ensin silmämääräisesti puiden välin ja sitten mittaan sen askeleilla, että mä pyrin sillä lailla, että olisi joko 7 tai 8 askelta se puiden väli. Että se 7 on aika lailla minimi, että tarppi menee kunnolla suoraksi siihen ja pystyy vähän sitä sit liikuttamaankin siinä, että 8 askelta on vielä parempi, mutta kumpi vaan käy. Niin onhan mulla itse asiassa tarppi ja riipparikin siis tämmöisessä kompressiopussissa, että tää on tämmönen 7 litran Ortliebin kompressiopussi, mikä on vesitiivis ja täällä on semmonen normi rullasulku täällä alla. Siihen päälle tulee tuollainen huppu, joka kiristetään näillä remmeillä ja sitten tämän venttiilin avulla saa tietenkin hyvin sieltä sitten ilmat pois sisältä ja saa puristettua aika pieneksi sitten monenlaista tavaraa, mikä muuten veisi enemmän tilaa. Nämä on kyllä vahvoja, hyviä pusseja. Mulla on sitten 12 litran pussit noille untuville ja mä oon tykännyt näistä, että näin tietenkään mitään ihan halvimpia sitten ole, mutta niinhän se menee kaikessa, että ei sitä kaikkein halvinta ehkä kannatakaan ostaa sitten kuitenkaan pidemmän päälle ajatellen. Nyt kun tupruttelee lunta, niin mä laitan tarpin ensin paikalleen, jotta mä voin sen suojassa sitten viritellä riipparin ja avata untuvat ilman, että niiden päälle sataa lunta. Mä laitan tarkoituksella tarpin aika ylös tällaisessa tilanteessa, jotta mun on helpompi touhuta sit siellä alla riipparin ja muiden juttujen kanssa ja lasken sen tarpin sitten vasta lopuksi niin siihen korkeuteen, että mihin se sitten haluaakin. Nyt mulla on täällä riippari viriteltynä ja laitan tätä aluspeittoa tässä ja tää on nyt päistään jo kiinni
sitten seuraavaksi mä asemoin tämän niin kuin kohdan tässä ja mä laitan tämän aina sillä lailla, että tää on enemmän niin kuin jaloille kuin tonne pääpuolelle tää aluspeitto, että tää on 10 senttiä lyhyempi kuin minä, niin jompikumpi täytyy valita ja nukkumisen kannalta mulle on tärkeämpi, että on lämpimät jalat kuin että lämmin pääpuoli. Niin mulla on kumminkin huivi tyynynä niin kuin pään alla, niin sekin lämmittää jonkun verran siinä, eikä siinä ole ollut koskaan mitään ongelmaa, mutta kylmien jalkojen kanssa en pysty kyllä kovin helpolla nukkumaan. Noin. Peti alkaisi olla valmis sitten, kun on nukkumisen aika, niin ei muuta kuin sukeltaa tänne vaan sitten. Mä en oikein koskaan oppinut kunnolla vuolemaan kiehisiä ennen kuin mä aloin tekemään niin, että mä pidän tämän kalikan ihan tässä kädessä näin ja vuolen ne tähän ja mulla on täältä myös sitten niin kuin näppituntuma siihen, että yleensähän näkee niin, että tämä kalikka laitetaan nojaamaan johonkin puun runkoon tai johonkin ja niin kuin itsekin niin kuin nojataan siihen päälle ja sitten veistetään siihen, mutta en mä saanut hyvää tuntumaa sillä lailla koskaan, niin sitten mä joskus ihan piruttaan kokeilin vaan niin kuin tästä, niin se toimikin yllättävän hyvin ja se liittyy jotenkin siis siihen, että mulla on parempi tuntuma täältä sitten siihen puuhun ja mä voin käännellä sitä tässä käsissä sitten samalla kun mä vuolen näitä. Pääasiahan se kai on, että löytyy joku tapa, mikä itselle toimii, että vaikkei se olisikaan sitten kaikkien mahdollisten eräjormailusääntöjen mukaista.
ruuaksi on tuommoista aika perusmössöä, mitä mä useasti teen. Eli tuolla on nyt parsakaalia ja vettä kattilassa. Mä keittelen noin parsakaalit pehmeiksi ja sitten lisään yhden sipulin, yhden tomaatin, tonnikalaa, valkosipulia, vähän kermaa ja sitten sulatejuustoa, niin tulee ihan hyvä sekoitus. John Westia. Ruoka olisi valmista. Mä annan sen vaan jäähtyä tuossa hetken ennen kuin rupean syömään. Viimeiset puutkin on nuotiossa, niin tää ilta onkin sit siinä, kun on syönyt, niin sitten riippariin ja nukkumaan. Kyllä tässä jo kaipaakin tonne makuupussin lämpöön, kun rupesi tuulikin puhaltelemaan enemmän taas tuolta järveltä päin ja viileni kummasti tässä. Ei voi mikään kylmä ole, mutta viileni kuitenkin selkeästi tuossa äskettäin. Mä muuten huomasin, että lumisade on loppunut kokonaan jossain kohtaa, että sitä tupruttelin jonkun verrankin tuossa aikaisemmin. Se on nyt loppunut täysin. Saas nähdä, tuleeko vielä lisää lunta. Ihan hyvä ruoka. Ainoa mitä muuttaisin on se, että laittaisi maustamatonta tavallista tonnikalaa eikä semmoista John Westin limepippuri tonnikalaa, mitä mä tähän laitoin. Mutta se on vaan just hyvän kokoinen pakkaus se John Westin. Onko siinä 80 grammaa vai mitä siinä on? Yhdelle ihmiselle just hyvä. Joo. Jalat alkaa pikkuhiljaa tässä kylmenemään, että ihan hyvään aikaan menee maate. Sitten jos on jalat ihan jäässä, niin niitä on vaikea saada koko yön aikana lämpimäksi. Nyt on aika hyvä kyllä. Mukavan lämmintä ja lepposaa tässä riipparissa. Tämä vähämusturi on selvästikin tosi rauhallinen ja harvakseltaan käyty paikka. Mä luulen, että se voisi liittyä ainakin osaltaan siihen, että kun tähän tulee 3 eri polkua, niin niistä 2 on tosi märkiä. Että siellä ei matalilla kengillä niin kuin kunnolla pärjää tai pitäisi koko ajan niin kuin kiertää niitä märkiä kohtia. Ja mä luulen, että se rajaa niin kuin tietyn porukan yleensä aina sitten kävijöiden ulkopuolelle, että jos ei pääse semmoisilla niin kuin lenkkarityyppisillä kengillä.
No sit tossa on toi yksi kuivempi polku. En tiedä siitä sitten, että onko se muuten vaan sitten hiljainen reitti. Enpä ole ketään tässä koskaan nähnyt. Tänään ei ole ollut kävijöitä ja eilen ei ollut mitään jälkiä kun tulin tähän. Toki oli satanut lunta, että et saattanut peittääkin jälkiä, mutta ei ainakaan iltasella ollut kukaan käynyt. Kello on 2:30 ja täällä alkaa iltapäivä hämärtyä jo pikkuhiljaa. Mä oon kerännyt kimpsuni ja kampsuni kasaan ja lähden tästä kotia päin. Tämä oli oikein piristävä talvinen reissu tässä vesisateiden välissä ja jospa sieltä sitten joku vähän pidempikin talvinen jakso kohtapuoliin tulisi. Minä kiitän kaikkia katsojia ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!